sivussa loukkaantumista takia, mutta nyt siis tämä ottelu on mieleen uran 47. ottelu, kun Lukas Kaufmann on goal! Ja juuri kun pääsin sanomasta, ilmiömäisellä potkutekniikalla varustettu Lukas Kaufmann niittaa kauden ensimmäisen liigamaalinsa ja PK35 Vantaa siirtyy 0-1 johtoon. Ottelu on pelattuna 12 minuuttia ja fantastisen hyvä laukaus. Aivan liian paljon saa tilaa tässä. Ohittamaan Joni Ahoa, pystyy pelaamaan pallon takapistoon, siihen ikäkäristä, se tulee Kaufmann ja maali! Jopa Pasi Pihamaa innostuu penkin edessä onnen hyppyihin, kun Lukas Kaufmann tuo PK:n 78 minuutilla tasoihin hienolla laukauksella. Siinä vietiin kädellä pelattu, se vaan pomppasi. Siellä olisi nyt tyhjä maali ja sieltä se maali tulee. Maali tekijänä Lukas Kaufmann. Siinä munaroi kyllä Helsingin IFK puolustus sekä maalivahtipeli ja siellä on tyhjä maali ja Lukas Kaufmann pääsee tekemään. Tässä olisi Aho. Pallaa kuitenkin siihen Kaufmannille. Kaufmannilla olisi jo keskityspaikka. Keskitys lähtee ihan hyvä. Se on ja siellä on 2-0. Siellä on Aleksi Ristola ja tällä kertaa mies maaliteossa onnistuu aivan vapaana. On siellä. Korjataan sen verran, että on kyllä veteli siellä vasemmalla laidalla, Mintsister tuonne ihan kärkeen tulee ja oikealla lailla sitten 6 Saku Kvist. Ja vielä kärjessä Pili Aijos, hyvä keskitys tulee ja kyllä on upea maali! Natsi Kutsi siirtää PK:n 2-0 johtoon! Loistavan suoritus! Pallo hetki, kunnes lakaisee pallon aina sinne pystyssä odottavalle Lukas Kaufmannille. Tilanne ei ole paitsi ja Kaufmann saa keskeltä mukaan Natsi Kutsin ja loistava hyökkäys! Natsi Kutsi laittaa siitä kauden kuuden. Kaufmann ei keskitä vielä, antaa nyt loistavan laukaisupaikan ja sitten puskupaikka ja Vilmunen ja sitten pallo maalissa, Aleksi Ristola, siinä pelattiin loistavasti. Tune in.
tune in.